Uudemmat ja päivitetyt Lightning-monitorit tekee tämän kapnometrian resetoinnin automaattisesti. Ja jos käytössä on niin sanottu mainstream-letkusto, niin silloin sitä resetointia ei tarvitse tehdä ollenkaan. Jos tuntuu, että kapnometrin antama INCO2-lukema on korkea ja muut mahdolliset syyt on tarkistettu, niin kannattaa tarkistaa juuri tämä SideStream-letkuston imu edellä ohjeistetulla tavalla ja resetoida kapnometri, jos laite ei tee sitä automaattisesti.